suuri kohde. Meidän kaikkien toiveiden täyttymys, ja sillä miehellä on ainoastaan yksi nimi, rakkaat ystävät, Esko Eerikäinen! Istu nyt vittu, Ali Jahan... Ai jumalauta. Hei, tervetuloa myös minunkin puolestani tänne. Ja en ollut yhtä yllättynyt, että täällä on paljon porukkaa. Mä tiesin, että mulla on paljon vihamiehiä, jotka haluaa seurata tätä tilaisuutta. Kiva, että pääsitte tulemaan. Ja tervehdys muutamille kavereillekin. Hirveän moni kysyi multa, että minkä takia sä suostuit tähän roastiin. Älkää vielä taputtako, tää vasta alkaa. Mutta 4 vuotta avioliittoa Martinan kanssa, niin tää on vittu kuin karkkikaupassa kävely. Kelatkaa, 4 vittu vuotta. Miksi se Stefo voinut tulla pikkasen aikaisemmin kuvioihin mukaan? Vaikka seuraavalla viikolla. Joka tapauksessa tää on ollut mulle jokseenkin raskas setti, mutta sehän on selvää, että kovimmat taakat annetaan niille, jotka sitä jaksaa, joten ei muuta kuin pistetään homma eteenpäin. Janne Porkka. Janne Porkka. Mistä vitusta ne kaivoi sut esille? Ihan oikeasti, mä edes tiennyt, että sä oot edes hengissä enää. Janne on mua 30 vuotta vanhempi ja ollut 60-luvulta lähtien telkkarissa, ja kukaan ei ole edes tajunnut järjestää Janne roastia. Kelatkaa sitä. Onnenpyörähän kuvattiin siellä, kuka muistaa, Salli Albatrossilla. Kuinka moni muuten muistaa tämän ohjelman? Kättä ylös ne, jotka on nähnyt sen. Anna Abreu ihan ihmeessä, että mikä vitu onnenpyörä. Se kuvattiin tosiaan Salli Albatrossilla, ja se on ihan vitumoinen säälistä, ei kuvattu Estonialla. Miika Pettersson siinä vieressä. Annetaan isot taputukset Miika Petterssonille. Miika Pettersson on istunut linnassa monta vuotta. Siitä ei haluta kertoa, että minkä takia, mutta Miika Petterssonhan pani tommosen jätkiä linnassa ollessaan. Itse asiassa Miika Pettersson panee pikkupoikia vieläkin. Kaveri on niin lihava, että se laittaa sormensa upporasvaan, että se pääsisi pureskelemaan kynsiä. Miika Pettersson, annetaan isot kädet vielä Miikalle. J.P. Kangas. J.P. Kangas oli muuten helvetin hyvä. Annetaan isot taputukset J.P. Kankaalle. J.P. Kangas on varmaan ainut mieskin tässä salissa, joka ei saisi Martinalta pillua. Mä en muuten Martin edes tiennyt, että sulla on kaksoissisko. Te olette vähän samannäköisiä. Jotain pientä samaa teissä on. Jukki. Oliks Jukki muuten hyvä? Oli hyvä. Joo, tää oli nimittäin kysymys, koska mä en tajunnut vittuukaan, mitä se mumistaa lavalla. Sanon mitään selvää tuosta Suomen ruotsalaisesta. Jukki, jos Orjus palautteittaisin, niin arva kenet mä ostaisin ihan ensimmäisenä. Ali Jahangirin. Jukki on kotoisin Hangosta, vaikka se ei kyllä todellakaan siltä näytä. Aina kun se pullistelee kesäisin siellä rannalla, niin joku aina soittaa kytät, että tuolta se tuli Tynnyriltä meren yli. Tuolta. Jukilla on muuten oikeasti ihan mielettömän kokoinen kulli. Kuinka moni teistä on nähnyt sen? Teistä naisista, ei miehistä. Se on niin, mä oon huomannut, että tässä roastissa aina pitää liioitella. Se on niin iso, sen kulli. Et keikalaivolla kun ollaan, niin Jukilla on oma hytti, mutta se muna on autokannella rekkojen välissä.
Se on niin iso, se Jukin muna. Ja niin tunnettu, että sillä on oma Facebook-profiili. Jolla on muuten oikeasti enemmän kavereita kuin Jukilla itsellään. Huhhuh, Apollo, te olette olleet ihan loistava yleisö. Antakaa itsellenne isot taputukset. Tiedättekö te, mitä eroa teillä ja Marttiinalla on? Apollon yleisö ei petä. Vittu, tottahan se on. Mä joskus sanoin Nelosen haastattelussa, että Marttiina meni meidän erossa perseerellä puuhun. Marttiina korjasi myöhemmin asian, että kyllä siinä perseerellä mentiin, mutta ei puuhu. Terveisiä sinne yläkertaan. Jörg Donner sanoi joskus aikoina, että lukeminen kannattaa aina. Martin on osoittanut, että paneminen kannattaa. Jos ne ei nyt aina, niin ainakin ihan vitun melko usein. Martin on vähän kuin Suomen Pamela Anderson. Tai ei sittenkään. Mutta jos totta puhutaan, niin kuin vilpittömästi, mä halusin nyt tässä sanoa, että on se hieno ja tavallaan ironisen kaunistakin, että mä saan sanoa ihmiselle, joka mursi mun sydämen ja johon mä olin täysin rakastunut, jolle mä annan kaikkeni, että kuinka paljon mä arvostaankaan häntä. Mutta valitettavasti mun ensimmäinen vaimo Jenni ei ole täällä paikalla, joten viesti ei mene perille. Terveisiä Jennille. Martin on vähän kuin olympiahopea. Ei sitä kukaan varsinaisesti haluaa, mutta kun sen saa, niin kyllähän sitä ajan kanssa oppii nauttimaan. Saavutus sekin. Juki taas puolestaan on kuin pronssimitali. Kun sille pallille nousee, niin ei tule voittajafiilistä kyllä yhtään. Ali Jahangiri! Salam aleikum, my friend! Jos hankset joskus tarvii pienimunaisia iranilaisia, niin me soitetaan sulle. Petsman nussi meidän rahat, se lähti menee. Ali, sä olit Martinankaan viidakos 2 viikkoa. Nyt sä Ali tajut tämän homman. Jos metsän haluat mennä nyt, niin takulla yllätyt. Tiedät sen biisin? Sitä me täällä Suomessa edelleenkin ihmetellään, että miksi vitusta toi tuotantotoitajat takas? Pitää soittaa Joona Sytöselle. Mä haluan muuten korjata pari asiaa, mitkä tässä on erehdyttävästi kerrottu. Nimittäin se syy, minkä takia me erottiin Martinasta, ei ollut se, että se olisi ollut huono sängyssä. Martin oli helvetin hyvä sängyssä. Ei tosin vaan meidän yhteisessä sängyssä. Marttiina, me ja etenkin minä. Mä rakastan sua. Mä annan tässä nyt sulla anteeksi sun Stefun. Mut sitä ennen sun täytyy antaa mulle anteeksi Tiinan, Lauran, Leenan, Helenan, Lotan. Ja ton punatukkaisen tytön, jonka mä aion tänään napata mukaan. Mutta ihan näin lopuksi, hyvät ystävät. Kaikki tietää, mulla on ollut mun ylämäet ja on ollut alamäet ja on ollut sekoilut. Muutenkin kuin Martinan kanssa sängyssä. On totta sekin, että mä oon pyörinyt luusereiden ja rosvojen ja juoppojen ja epätoivoisten lumppujen kanssa. Mut se, että te olette kaikki täällä lavalla yhtä aikaa, se merkitsee mulle todella paljon. Se merkitsee mulle todella paljon. Kiitos ja jos vittu on välittämistä, niin mä rakastan teitä. Kiitos!